Sinullapa on tyhmät silmälasit. Ei, älkää! Aha, näytät ihan aasilta! Olisipa minullakin ystävä. Koppi, nyt on sinun vuorosi. Tässä on herra Tikku. Wow. Herra Tikku on kaapattu. Ikinä löydä herra Tikkua. Katsokaa! Se on hius herra Tikun päästä. Hän on täällä. Minä tiedän sen. Oh, ette koskaan pysty pelastamaan typerää Tikku-ukkoanne. Niinhän sinä luulet, ilkimys. Yhdessä pystyvät ystävät mihin tahansa. Ingmar Bergmanin elokuva. Herra Tikku. Puhumme suomea.